Ohjaaja Denis Villeneuve Skifimammutti Dune on yksi tämän vuoden odotetuimmista elokuvista, ja kyseessä on jo toinen elokuvaversio Frank Herbertin alkuperäisestä kirjasta, joka ilmestyi vuonna 1965. Siinä missä David Lynchin ohjaama vuoden 1984 filmatisointi koitti kertoa koko kirjan tarinan suht kunnianhimoisesti yhden elokuva aikana, Villeneuve on tehnyt loogisemman ratkaisun ja jakanut kirjan kahteen osaan. Eli tämä ensimmäinen elokuva kertoo tarina alkupuolen ja toivottavasti lähivuosina ilmestyvä jatko-osa sulkee takakannen ensimmäisen kirjan osalta. Dunen tarina vie meidät tuhansien vuosien päähän tulevaisuuteen ja aikaan, jolloin ihmiskunta ja ihmiskunnasta eri tavoin irtaantuneet tahot ovat jalkautuneet useille eri planeetoille. Yksi universumi halutuimmista ja voimakkaimmista raaka-aineista on mystinen rohto, jota louhitaan hiekkadyynien ja jättimäisten hiekkamatojen täyttämällä Arrakisin planeetalla, ja kuten arvata saattaa, aineelle löytyisi useampi kuin yksi ottaja. Taistelu raaka-aineesta on saanut myös planeetan asukkaat varpailleen, joten paikalle lähetetään solmimaan jonkinlaista aselepoa ja rauhaa Atreidesi perhe mukanaan talon nuori poika Paul. Pian he saavat kuitenkin huomata olevansa hengenvaarassa, sillä koko matka olikin vain ansa, jolla perhe napataan mukaan suureen ja julmaan valtataisteluun, jossa voittajia voi olla vain yksi. Tiettäkö sen tunteen, kun joku elokuva nappaa mukaansa heti ensimmäisestä kohtauksesta lähtien, ja jo eka vartin jälkeen voit huokasta helpottuneena, että huh, nyt on muuten onnistuttu. No sillä tavalla mulla itselläni kävi juurikin uuden Duneen kanssa. Korostettakoon tässä vaiheessa, että mä en ole lukenut tuota Herbertin kirjaa, johon tarina perustuu, vaan aiempi kokemus pohjautuu pääasiassa vain tuohon vuoden 1984 surullisen kuuluisaa filmatisointiin, ja siinä missä sen aikana mulla tuli jatkuvasti mieleen, että onpa muuten potentiaalisen oloinen tarina, mutta varsin kehno toteutus, vuoden 2021 version kanssa mulla pyöri vain mielessä, että onpa muuten upea tarina ja onpa muuten upea toteutus. Korostettako myös sitä, että Dune ei ole mikään räväkkä tai erityisen vauhdikas ja kepeä avaruusseikkailu, vaan jylhän eeppinen, maltillisesti mateleva ja skaalalla ällistyttävä tapaus, joka keskittyy enemmänkin luomaan ja rakentamaan sekä tunnelmaa että maailmaansa kuin tarjoamaan kaikkea mahdollista mahdollisimman nopeasti. Sen lähes sen vakava tunnelma ja pitkät, rauhallisesti maalailevat kohtaukset eivät ole välttämättä kaikkia varten, mutta ainakin itseni nappasi otteeseensa alusta alkaen ja elokuvan loputtua olin melkeinpä ihmeissäni, kuinka nopea ahul. Päät kaksi ja puoli tuntia elokuvan parissa sujahtivat. Alkuperäiskirjan jakaminen kahteen osaan on myös tavallaan virtaviivaistanut kerrontaa, ja kun Lynchin Dune joutui urakoimaan aivan järjetöntä tahtia, esitelläkseen kaikki tarinahahmot ja tapahtumat elokuva alkupuolella, ehtiäkseen kertomaan myös loppustorin, uusi versio ottaa kaikessa rauhassa aikansa tuodessaan palapelin palaset ruutuun yksi kerrallaan. Dynin tarina ei ole mikään maailman monimutkaisin tai vaikea selkosin, mutta liikkuvia osia on niin paljon, että niihin tutustuminen ottaa aikansa, ja jakamalla story kahteen osaan on myös hommattu fiksusti lisää aikaa tuota varten. Ratkaisu on eriomainen, ja mun puolesta tämä elokuva olisi saanut kestää vaikka neljäkin tuntia, sillä kohtauksesta toiseen mä huomasin olevani äärimmäisen kiinnostunut sekä näistä hahmoista että paikoista, ja samalla kun janosin lisää tarinaa, mä halusin myös tavallaan, että kussakin paikassa oltaisin pysytty pidempään, koska mä olisin halunnut nähdä paljon enemmän kaikkea, ja tuo jos mikä on merkki siitä, että käsillä on nyt jotakin todella kiinnostavaa. Ja mikä parasta, pitkästä kestosta huolimatta kohtaukset eivät tunnu turhalta venytykseltä, vaan kaikella mukana olevallaan tarkoituksensa ja funktionsa kokonaisuuden kannalta. Elokuvan casting on hoidettu viimeisen päälle ja tuhdisti pakatusta näyttelijäryhmästä löytyi useampi onnistuja, josta nostaisin esille luonnollisesti Paulia näytelleen Timothy Chalametin sekä tämän vanhempien rooleissa nähdyt Rebecca Fergusonin ja Oscar Isaacin. Josh Brolin, Jason Momoa ja Stellan Skarsgård täydentävät rivistöä karismallaan ja toivon mukaan jatko-osassa me päästään entistä paremmin päähahmojen kimppuun ja syvennytään tarkemmin paitsi heidän tarinaansa, mutta myös motiveihin ja pääsisäisiin dilemmoihin, sillä jokaisella heistä on tärkeä rooli tässä palapelissä ja esimerkiksi myöhemmin merkittäväksi hahmoksi nousevaa Zendaya näyttelemään Chania nähdään tässä elokuvassa vain muutaman minuutin verran. Eriksen on totta kai kehuttava elokuva visuaalista ilmettä, ja jo aiemmin selvää jälkeä Arrivalin ja Blade Runnerin jatko-osan kohdalla tehnyt Villeneuve todistaa jälleen olevansa tämän hetken johtava Skifi-ohjaaja. Dune on otteissaan mahtaileva, suurieleinen ja jopa hieman pompeösi, mutta touhe ei tunnu siltikään miltään pullistelulta pullistelun takia, vaan pääasiassa kaikki hoidetaan näyttävästi, mutta tyylitajuisesti. Dune maailma ei ole mitään Star Warsiin verrattavaa väriloistoa, vaan pääasiassa ankea ja tylyä kuvastoa, jossa vallitsevina väreinä ovat ruskea, musta ja harmaa. Toki mukaan mahtuu myös majesteetillisiä lokaatioita ja huimia yksittäisiä hetkiä, mutta kokonaisuus on tehty nimenomaan palvelemaan tarinaa ja esimerkiksi Arrakisin pinnalle kasatut rakennelmat näyttävät pikemminkin teollisilta kuin futuristisilta ja niin se pitääkin olla, sillä teollisuuttahan tänne on tultu tekemään eikä mitään pirun diskoja käytännöllisyys ennen näyttävyyttä. Audiovisuaalisen puolen kruuna elokuvaskore, jonka mukavasti episyyttä ja etnisyyttä yhdistelevä risteytys, on Hans Zimmerin käsialaa, ja täytyy sanoa, että asiaa etukäteen perehtymättömänä, miehen nimen ilmestyminen lopputeksteissä yllätti itseni positiivisesti. Zimmerilla on ollut aiemminkin ehdottomasti hetkensä, mutta viime vuosina touhu on mennyt toisinaan turhan monotoniseksi tuuttaukseksi, mutta Dune todistaa, että ukoruuti on vielä kuivaa, kun oikea elokuva tulee kohdalle. Kaiken kaikkiaan Dunelun asti omalla kohdallani kaikki odotukset, joita oli sille asettanut, ja vaikka se ylläkään Vilnöön, aiemman Arrivalin emotionaaliseen täsmäpommitukseen tai Blade Runnerin kylmäviileään tyylikkyyteen, se on silti vaikuttava ja lumoava science fiction epos, jonka tarjoamaan maailmaan mä upposi heti alusta alkaen, ja josta lähteminen tympäs aidosti, sillä niin kesken tarina tällä kertaa vielä jää. Kuten sanoin, elokuva erittäin vakavahenkinen ja jylhä tunnelma voittivat mut heti puolelleen, ja oli kyse sitten hahmoista, tapahtumapaikoista, tarinasta, tarinassa kulkevista teemoista tai mistä vaan. Mä olisin halunnut nähdä ja kokea kaikkea mahdollista vielä paljon enemmän ja siinä missä tällaiset kaksi ja puolituntiset elokuvat tuppaavat yleensä laahaamaan ja tylsistyttämään edes jossain määrin, Dunen tarjoama matka meni kuin siivillä, enkä olisi tosiaan pistänyt pahakseni, vaikka tämä reissu olisi kestänyt vielä pidempäänkin. Dune ei ole ehkä kaikkia varten, ja jos sä haluat elokuvaltas helppoa ja mutkattomasti alasujahtavaa kepeää viihdettä, jossa ei sinänsä ole mitään vikaa, Tämä ei ole välttämättä se valinta, johon kannattaa moisessa tilanteessa turvautua. Dune on todellakin osastua slow burn, eikä se todellakaan kosiskele yhtään ketään, vaan vetää ryppyotsaset linjansa heti kättelyssä, ja vaikka moinen toiminta ei olekaan yleensä ollut suurien yleisöiden mieleen, mä toivon sydämeni pohjasta, että tämä ensimmäinen osa menestyy sen verran riittävästi, että tässä vaiheessa vielä varmistusta odottava jatko-osa saa vihreää valoa ja etenee tuotantoon. Ja tämä kahdesta syystä. 1. Tämä on todellakin tarina ja tulkinta, joka ansaitsee tulla kerrotuksi loppuun saakka, koska monet palaset ovat vielä loksahtamatta paikolleen ja monet upeat kohtaukset vielä näkemättä, ja kaksi. Menestys olisi myös merkki isoille studioille, että kyllä, fiksulle ja hieman kypsempään makuun tehdylle science fictionille on edelleen kysyntää ja tarvetta, eikä avaruusseikkailu ole pelkästään hieman kepeämpiä formaattien yksin oikeus. Jos mielenkiitos heräs edes hitusen verran, niin näistä ja muista aiemmin mainitusta syistä Dune kannattaa ehdottomasti tsekata isolta kankalta nyt kun se on vielä mahdollista, sillä tämän komeampaa vyörytystä on tuskin luvassa enää vuoden 2021 aikana. Kiitos tämän videon katselusta, ja jos pidit näkemästäs, pistähän videolle peukkua ja tilaa meikäläisen kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Jälleen kerran mä haluan kiittää erikseen kanavan uljasta ja upeaa sponsorijoukkoa, eli Kaapo Takalaa, Jantu Kolmikolmosta, Eppukupilaa, sekä Oiskua, joiden korvaamaton tuki edesauttaa kanavan toimintaa jatkossakin, ja jos sua kiinnostaa yksi kolmesta kanavan klikkaa liitynnappia siinä video alla ja tutki eri vaihtoehtoja, joiden kautta sulla on mahdollisuus päästä näkemään vain jäsenille tarkoitettua extra kontenttia lähtien behind the scenes kuulumisista, spesiaaleista jäsenvideoista, ennakko Katseluista ja esimerkiksi äänestyksistä, joissa ratkotaan tulevien videoiden aiheita. Kiitos seurasta ja ensi kertaan.